No niin. Meillä olisi nyt tämmönen uusi pelitasku, Soulframe. Tää on Warframein tekijöiltä, jos olette koskaan pelannut Warframea. Mikä tää on? Avaruus-ninja-peli. Mutta aika hyvä peli. Tämmönen MMO-laitti, että tässä on vähän tämmöistä multiplayer-meininkiä, missä on avoimet tämmöiset alueet, sit instanset, missä on aika paljon enemmän jengiä. Mutta joka tapauksessa, Warframein tekijöitä on tulossa tämmönen uusi. On tekemässä tämmöistä kuin Soulframe. Sattumaa, kun et nimi on vähän samantyylinen. Ja nyt on gameplay-videota tullut, voitaisiin katsoa oikeastaan tässä eka tämä niin sanottu sinemaattinen traileri, joka on tullut tosissaan puoli vuotta sitten. Katsotaan tämä ja katsotaan siihen sen jälkeen heti perään toi gameplay. Gameplay-kuva. Näitä kattele. Ja maksimilaadulle tietysti 4K se pitää olla. Huomasitko, että noin ikoni näyttää aika samalta, mitä Warframeissa, että onkohan tää jotenkin samaan loreen perustuva? Mikä selukka siinä on? It began a song, pitched sweet and solemn. Okay. They that heard came hollow, fallen. Oh, se on nakuna siinä. The children raised in castles loft, made hunters grave, of others not. Remember this. Kyllä on kaksi naamaa, tuonne pikkunaama tuossa armorissa. Oho. We are a family. We are family. Okay. Yet beyond the pale of Odin's sky, live verdant fields of rain and wild, where omen beasts of Alka's loss remember still and tell the ghost. Tosi mielenkiintoinen. Mä oikein vielä tiedän, mikä tää teema on. Tosi paljon huomaa, että on Warframe-vaikutteita ainakin tässä pelissä. Sitten jatkaa jo hukkunut, kun nämä palataan. Kestääkö ne armorit ja kädessä? Pikku tipunen tuli siihen. It's alive. So listen well. And bear their souls within your frame. Find your spirit, your grace renewed, and return to earth. Her power true. En ole hirveästi pausata, mutta tässä on heti semmoinen niin kuin tulee fiilis, että taisi niin kuin, olisiko tämä jotenkin niin kuin ennen Warframea, niin kuin aikakaudelta niin kuin ennen jotenkin, kun tämä on paljon vähemmän tämmöinen avaruusmeininki. Oho, noin on rankan näköisiä äijä. King Arthur.
tulee päälle siellä. Oho. Se kivetti nuo äijät. Susi. Vai mikä toi on ilmeis? Susi on kyllä valtava kokonen. Vai kettu? En mä tiedä mikä ilmeis toi on. Okei, tää ei kyllä hirveesti kertonut meille tää. Muuta kuin, että jotenkin tossa tuli semmonen fiilis, että toi tosi lähellä niinku Farframea. Niinku, siellä on kaikki noita tommosia kuvakkeita ja muita niinku tekstejä, mitkä oli jotenkin tosi niinku Farframeista saanut otettu ainakin vaikutteita, jos ei muuta. Mut hei, mennä kattoo, tossa nähtiin Farframein devstreamissa, tosissaan siellä oli sen 5 minuutin pätkä apautti tosta tästä pelistä, niin käydään kattoo se, siinä on ihan in-game-meininkiä, niin käydään kurkkaa se tästä näin. Mä oon kelannutkin sen meille tähän näin. Wouldn't that be fun? First gameplay look at Soulframe dev build. It's not gonna be me playing, it's Scott. It's playing. Wow, how many beers Scott deep are you right now though? Oh yeah, not enough. Minute, he's been pounding the beer. Yeah. I've been getting increasingly concerned. Yeah. Do we really? It's yeah, fine. Okay. I think we should this do is, it. Yeah. This is not the time to show the game. No, but we're actually kind of stupid. This is very, very premature. Okei, tää on tosi early, eli tää on joku, tää ei ole varmaan mikään alfa eikä mikään, tää on varmaan joku ihan siis proof of concept tyylinen, että katsotaan. I'm kind of going on our 10-year history and, you know, kind of the relationship we built in that. I think it's par for the course that I would be offended kinda, if you didn't show Soulframe gameplay on a Warframe dev stream. I would be personally offended, so. Who's gonna do it? Who's gonna play? Well, we can talk a bit over. Yes, yeah, we can quickly switch over and. Yeah. Alright, Helen. Ooh. Okay. You can let's do an audio check. Make sure George is happy. Can we hear the birds? Make sure the birds happening. And maybe disappear us as well. Yeah, get us. Oh, okay. I was to pelaa tossa niinku dev streamissa. Oh, I hear a bird. That was Megan. Steve, yeah, you can. Yeah, I mean, mä otan vähän hiljaisemmalle. This is an internal combat prototype to show you a bit of how the pacing and flow of Soulframe is going to be. There's lots of stolen assets from Warframe, there's lots of janky stuff. You see jank. Okei, no ilmanko se on, jos kaikki siellä on niinku varastettu noita assetteja Warframeista, ilmanko se näyttää niin tutulta? Yep. So, again, this is not intended to be like ymmärrän. A traditional publisher saying, worldwide reveal, this is just us doing making our usual. Making a bad decision? Yeah. Making a bad decision and showing you the our publisher process. Would go, what are you doing? Yeah, but we are the publisher. Showing you behind the curtain, and Scott's gonna just go through and fight a few enemies, and I think that'll kind of be it. No pressure, Scott. Musiikki on ainakin ihan hyvä. It's only up from here, right? Mm-hmm. That's right. Grafiikka ihan ok, vähän Warframe-tyylinen grafiikka, ettei mitenkään. Ei mun alkaa niinku näkö lähettää. Onko tästä 4K-laatua? Siinä on ensimmäinen mörkö. Vähän semmonen jännä Dark Souls-tyylinen fiilis. En tiedä. Se oli vaan toi eka viikin. Aina vaan, että se oli huomattavasti helpompi toi viikin. Noi äänet on muuten Warframeista suoraan. Kyllä on helppoa pottia.
Mitä se teki? No blokki päällä. Oho. Oho, nyt se tapahtuu. Tuli liekehtivä miakka. Okei, no ei oo ihan paras toi tekoäly, mutta tää olikin joku early development build. Noniin, kato. I haven't even got hit yet. I'm impressed. Tästä ei kyllä tule yhtään semmoinen, että olisi joku MMO-fiilis. En tiedä, onko tämä MMO. Mä oletin, että olisi semmoinen Warframe-tyylinen MMO, eli instanssipohjainen MMO. On tämä vähän hitaampi kombat. Mulla on vähän semmoinen tunne, että tässä varmaan oikeasti yrittää olla vähän enemmän semmoinen Elden Ring tai Souls-tyylinen. Koska tää ei oo semmonen niinku Warframe, että mennään vaan yhtä nappia, katsotaan ja miakka heiluu ja jengiä kuolee vasemmankin oikealla. Tässä näköjään tuntuu blokkaillaan kovasti. Joo, okei. Okay. Oh, I got hit. Don't worry, I turned on God mode, Scott. Good, I need it. Aika laittoi sille God mode. Oh, okei. Okay. Joku stunna tuli sille. Kyllä tää on ihan kiva, että kyllä tää lähtee mun seurantaa, ehdottomasti lähtee mun seurantaan. Onhan tää nyt varmaan aika vaiheessa vielä. Ehkä varmaan hengitystä kannata vielä pidättää tämän pelin tulemiselle. Saadaan varmaan pari vuotta odotella ainakin. Good job, Scott. Yeah. Oh, se oli siinä toi gameplay. No pressure with the gameplay, right? Never. Eli sulla on skillejä. Right. So, you guys have been busy. That was taking a look at some soul frame. Yeah, right. Build. Yeah, oh, vähän pelää sen. Dev build. I'm crying. Oh, you chug a beer. I am chugging beer. That's He's doing it for me. Mm-hmm. Oh, right. Yeah. So you can see a lot more of that at TennoCon. Mm-hmm. Yes, yeah. Please come to TennoCon and see more. And there's much more to build on that. Yeah. People are asking, is there story? Is there, you know, and all that is, you know. Of course. You just wait. Yes. I need back out of me. Let's do, before we jump into our last little bit of the stream here, let's do a Hildren Prime Access. Yeah. Shall we? Oh, yeah, okay. We've only done five platinum prizes. Okay. Keep up. I'm already over time. We want some... Are we over time? It's 304. Okay, anyway. Eli on skillejä. Vähän Warframin tyylinen, mutta näköjään huomattavasti hitaampi, temposempi. Kyllä tää lähtee seurantaa, vaikka tää ei olisikaan MMO. Et jos tää on edes Warframin tyylinen, niin kuin tommonen instanssipohjainen niin kuin multiplayeri, niin... Kyllä tää lähtee seurantaa. Hei! Ei mitään, kiva, että jaksoit katsoa tämän videon mukaan yhdessä, niin katsellaan seuraava taas. Mä yritän näissä postailla näitä tämmöisiä uusia pelejä, katsellaan yhdessä, mitä kaikki hyviä pelejä on tulossa. Niin. Näitähän on ihan hirveästi tulossa, että saas nähdä, mikä näistä on sitten oikeasti niinku semmosia, mitkä vie meidän sielun ja terveyden. Mut hei, ei mitään, ja seuraavaa videojaksoa taas odotella. Se on moro.